Tän näköinen tää kämppä nyt on sitten, missä me yövytään. Tossa on kamina ja me nukutaan tossa yötä. Ja tuolla on kans makuupaikat ja tossa on kans sänkyjä ja tuolla on kanssa. Ja tässä on tää meidän keittiö. Jonkinmoiset makuuhuoneet. Tässä jonkinnäköinen toi. Ja täällä oli kans vielä kahdelle henkilölle nukkumapaikka ja kaikki. Mikä tällainen tapaus. Siinä on AV2. Toretekkipyörä. Aina pitäisi tuo kaiken kaikkiaan sen jonkun 50 pyörää suurin piirtein. Tuossa laitoin justiinsa lataukseen tuon kypäräpuhelimeen ja kännykän sai ladattua. Ja tuolla on tuota kaljaa jonkun verran, mutta ei tietänyt ihan hirveästi enää. Justiinsa tulin saunasta ja tuon nuotiot ja ajattelin mennä vielä tässä illalla uudestaan saunaan. Mä nukun tuossa yläpetillä ja Jussi nukkuu tuossa alapetillä ja Jarno nukkuu tuolla alapetillä. Elikkä tällaista.